Kukaan ei lähtenyt juoksemaan, koska kukaan ei ollut valmistautunut siihen, että olisi lähdössä juoksemaan. Eikö? Jossa Jumala henki on puhunut valmistautumisesta ja puhuu meille ja sana opettaa meille, olkaa aina valmiit. Kuinka me voidaan olla aina valmiit, jos me skipataan se valmistautumisvaihe? Jos me halutaan olla aina valmiita, Jumalan sana sanoo ensimmäinen Pietarin kirje, luku 3:15, vaan pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy. Sen toivon perustusta, joka teissä on, kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla. Raamattu puhuu paljon, paljon valmiudesta. Niin Luukas 12.40, niin olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Oletko valmis? Jeesus tulee. Jeesus tulee, oletko valmis? Onko sinun sydämesi valmis? Onko sinun tekosi todistus uskostasi? Mitä sinun tekosi puhuvat sun elämästä? Mitä minun tekoni? Mitä minun ajatukseni? Mitä Jumala puhuu mulle? Kuinka mun tulee, minkälaisen sotavarustuksen pukea päälle? Silloin kun Jumalan kirkkaus ilmestyi, ilmestysmajan vanhassa testamentissa, tai kun Moosekselle Jumala ilmestyi ja toi lain taulut, niin se valmistautuminen koko Israelin kansalla siihen kohtaamaan Jumalan pyhyys, niin siihen oli valtavat kaikki kriteerit. 3 vuorokautta piti pyhittäytyä kokonaisvaltaisesti ja sittenkin Jumala sanoi, tai Israelin kansa itse asiassa sanoi Moosekselle, että kohtaa sinä Jumala, että me ei pystytä, että me oltaisiin kuoltu. Me otetaan monesti niin moni asia itsestäänselvyytenä. Ja me ei ollenkaan ymmärretä varustautua. Jumalan armoa ja rauhaa sinullekin tänään täällä. Aamen. Jumalan rauhaa. Mä aloitin käänteisessä järjestyksessä. Mä vähän niin kuin säikäytin teidät ja sitten toivotan teille rauhaa. Eikö? Mutta mulle, mä toivon vaan, että sulle jää mieleen. Mä en ole tänään täällä julistamassa. Julistaa tänään meillä täällä ihana Jumalan mies, joka on koko sydämestään, koko elämänsä aina ollut, kuulkaa, kärkinuolena, kun Jumalan henki liikkuu. Timo Närhi, mikä ihana etuoikeus. Lisäksi meillä on tänään täällä Parkanosta nuoria, Sara Niemi ja Roni Niemi ja Pia, hänen vaimonsa, Pia Niemi. Kiitos, kun olette tulleet. Saadaan ylistää ja palvoa. Mä en tiedä, onko tästä seurakuntaelämästä tullut sinulle kenties sellaista, tai mä mietin itseäni nyt tässä, puhun itselleni, en halua puhua, että onko sinulle aina, että osoitus osuu näin, että oletko sinä. Mutta kun me tullaan Jumalan kasvojen eteen, tullaan seurakuntaan, niin monesti me tiedetään se tapa ja kulttuuri, mitä tapahtuu seurakunnassa. Me tiedetään, että siellä tulee laulamaan, me voidaan laulaa muutama laulu. Sitten jos ne laulut nyt ei satu miellyttämään sitä mun sielumaailmaa, toisille se voi olla joku tietty laulukategoria, toisilla se voi olla uudemmat laulut, toisilla ne voi olla vaan ne tietyt vanhat laulut, toisilla voi olla ainoastaan verilaulut, toisilla voi olla vaikka minkä, niin kuin, että pitäisi olla aina jotakin niin kuin pelkkää palavontaa, jos ei se satu mun sielumaailmaa nyt. Niin sitten mä saatan istua siellä vähän ja oli kyllä kuiva kokous, ei kyllä natsannut yhtään. Mä kuulin sellaisen laulun kuin Pelastuspaikka, tiedättekö sen, Ihmeinen risti. Vanha laulu menee, että Ihmeinen risti, eikö miten menee? Pelastuspaikka,
Niin. Sinne saan aivan heikkona tulla, kuormansa jättää, risralle saa. Mä oon altto, niin mä laulan aina niin matala. Niin tuo laulu, oon kuullut sen tuhansia kertoja, mutta se alkoi soimaan mun sydämessä, että kuinka ihmeinen risti ja pelastuspaikka. Ja kaiken saa jättää juurelle ristin. Sitten mulla alkoi resonoimaan sellainen laulu, joka lauletaan näin, että my beloved is the most beautiful among thousands, among thousands. Minun rakkahin on kaikkein kaunein tuhansista, tuhansista. Se menee, että Jeesua. Täysin uusi ja nuorten laulu, ja se alkoi resonoimaan. Se, mitä mun sydämeni kaipaa, mitä sun sydämesi kaipaa, niin mä toivon, että sä tuut tänne seurakuntaan kohtaamaan Jeesusta. Luet ne sanat. Tuut Jumalan kasvojen eteen kuunnellen ja palvoen. Mä en tiedä, kuinka paljon rukousaiheita, rukouspyyntöjä on. Ollaanko me valmiita? Oletko sä valmis? Olenko minä valmis? Mutta mä tiedän, että ei ole itsestäänselvyys, että Jumala henki puhuu. Vaan Jumala kohtaa janoisen sielu ja täyttää. Eikä käännytä pois. Ollaan janoisia ja aletaan palvomaan ja ylistämään Jeesusta. Kiitos. Otetaan niin suuri hän on ja laulakaa vaan kaikissa mukana. Sun nimes korkein on,
puolellamme. Se on vähän väärät säädöt, niin mä vähän mokkaan. Joo, tätä ollaan jotenkin, mulla on niinku siis ihan siis niinku jäätävä taakka, minkä Jumala on niinku laskenut mulle. Ja jotenkin se oikein mä puolivistun aina, kun joo, ei pysty, ei, no okei, okay, joo, ihan se, joo. Mä puolivistun vaikka tänne. Mutta siis joo, että tavallaan niinku, siis mulla vaan niin tavallaan, siis nousi vaan, siis on ihan sama, mitä Sari puhui tuossa aiemmin. Ja mä en tiedä, olisiko mun tänne jakaa maata, että mä jaan tän ennen loppuylistystä tai jossain hyvässä kohdassa. Mutta mä oon vaan se, että niinku, mulla on pakko saada tää vaan pois. Mutta tavallaan se, että niinku, ja mä en tiedä, mä oon sanonut tämän saman asian ehkä 54 kertaa täällä edessä jo, mutta tavallaan mä koen, että on edelleen Jumala haluu, niinku, että siis kun siis on nousi niin voimakkaasti, mitä Jumala puhui mulle tänään itselle aamulla, kun mä vietin Jumalan kanssa aikaa. Että Jumala oli vaan silleen, että kun mulla jotenkin saan tosi semmoinen, niinku, että kauhean hätää. Yhtäkkiä mulla oli se, että mä en tunne Jumalan läsnä. Mulla oli se, että niinku, mä olin tehnyt sinä aamulla kaikkea muuta. Ja mä olin vaan se, että ei vitsi, Jumala, niinku, että mulla on jotenkin niin saan tyhjä olo. Ja sitten tuli Jeesus, mä polvistuin Jeesuksen eteen. Ja mulla oli Jeesus, niinku, että miksi mä en tunne sun läsnä, että missä sä oot näin. Ja sitten Jumala, niinku, Jeesus, mä oon sanonut mulle, että Nea, että sä oot sun elämässä monta kertaa. Sä oot vaihtanut tavallaan, että mä oon vaihtanut sen Jeesuksen kanssa vietetyn ajan johonkin muuhun. Mä oon joko
koko aamulla nukkua, niin kuin, että mä oon nukkunut pitempään, mä oon palvonut mun omaa mukavuutta. Tai sitten mä oon niin kuin, joskus niin kuin vaihtanut sen ajan, mikä Jeesukselle, niin kuin kuuluisi Jeesukselle mun elämässä. Mä oon vaihtanut sen johonkin ihmissuhteisiin tai ystävien näkemiseen tai seurakunnalla palvelemiseen tai töihin tai mun niin kuin perheeseen tai jotain tällaista. Ja mä koen, kun Jeesus, niin kuin, tavallaan, Jeesus niin kuin kysyi multa, että riitänkö minä sinulle? Että mulla alkoi soida semmoinen Chris Tomlinin biisi, Am I Worthy? Ja sitten siinä vaan lauletaan, että niinku, olenko minä riitänkö, niinku, riitänkö minä? Ja mä koen, että on koko meidän seurakunnalle, ja siis Suomen seurakunnalle, jos tätä nyt joku jostain muualta kuin seinältä kuuntelee, että tavallaan, että niinku, et riittääkö Jeesus meille? Että mulla on vaan, niinku, että riittääkö Jeesus meille? Ja mä pyydän niinku, tämän ylistyksen ja tämän kokouksen aikana, että tutki sun sydäntä ja tuu Jeesuksen eteen. Ja varmaan niinku, Sari ohjastaa meidät, niinku, saatte tulla alttarille jo tässä kohtaa, kun alkuylistys, ja sitten kun on loppuylistys, niin alttari on myös auki, ja niin kuin mä vaan pyydän, että kohtaa Jeesusta, ja tuu Jeesuksen eteen, ja niin kuin tavallaan, että kysy Jumalalta, että niin kuin, tavallaan, että Jumala kysyy sen meiltä, mutta me voidaan tulla sen kysymys mielessämme Jumalan eteen, että riittääkö Jeesus meille, onko Jeesus riittävä, niin kuin riittääkö hän meille, vai täytetäänkö me sitä aikaa, mikä kuuluisi Jeesukselle, niin kuin Jeesus haluaa rakastaa meitä, Jeesus haluaa intiimin suhteen meidän kanssa. Jeesus haluaa kirkastaa kasvonsa meille. Jeesus haluaa, niin kuin, että me saataisiin olla rakastuneita häneen. Et en tiedä, kuinka moni täällä on ollut niin kuin rakastunut johonkin joskus, mutta tavallaan kun Jeesus ei mitään muuta halua, että me saataisiin olla rakastuneita häneen, niin että meillä on niin kuin ikävä häntä. Että jos sä rakastat jotain ihmistä, niin sulla on ikävä sitä ihmistä. Ja se on, niin kuin, se on se suhde, mihin meidät on kaikki Jeesuksen kanssa kutsuttu olemaan. Että me saataisiin vaan niin kuin haluta hänen läsnäoloaan enemmän ja sanota häntä, haluta viettää hänen kanssa aikaa tavallaan, että sit kun tulee, on paljon muita asioita, että ne olisi silleen, että okei, mä hoidan nämä muut asiat, mä pidän näistä huolta, mutta että mun tärkein, mun rakkaimpani Jeesus, että mulla olisi hänelle aikaa, että mä saisin rakastaa häntä ja ottaa myös ensisijaisesti vastaan sitä rakkautta, mitä Jeesus haluaa meille antaa. Ja jotenkin tää on niin voimakkaana mun sydämellä, että Jeesus kutsuu meitä, me ollaan hänen morsian, Jeesus kutsuu meitä läheisyyteen. Onko sulla läheisyyttä Jeesuksen kanssa? Mulla ei ainakaan aina ollut. Jeesus, ja tasaisin väliajoin Jumala muistuttaa sitä mua. Mun niin kuin sydän murtuu, kun Jeesus jo välillä puhuu mulle, että Nea, mun on ikävä sua. Että tuu mun luo, että mä haluun rakastaa sua. Mä haluun kohata sua siinä salaisessa paikassa, missä on vain sinä ja Jeesus. Ja jotenkin mä niin koen, että Jeesus niin kuin kutsuu meitä tänäänkin palaamaan siihen ensirakkauteen, palaamaan hänen läheisyyteensä, koska kaikki, niin kuin kaikki mitä me tehdään, kaikki mitä me palvellaan Jumalaa meidän työpaikoilla, seurakunnissa, missä me nyt ollaan kanssa, on ylitse vuotoa siitä, että me saadaan olla vaan lähellä Jeesusta ja hän haluaa hän saa täyttää meitä. Että Jumala ei halua, että meitä täällä, mä niin kuin rukoilen, että jos täällä on joku, joka, niin kuin, sä oot ollut vaan se, että sun kuppi on tyhjä ja sä oot vaan silleen, niin kuin, että niin kuin, ei tule mistään mitään, tai tavallaan niin kuin, täällä nyt vaan käyn ja kuivana istun seurakunnassa, että niin kuin, että mä niin rukoilen, että sun sydän saisi alkaa janoamaan, että meidän seurakunnan sydän saisi alkaa janoamaan Jeesusta. Meillä olisi nälkä ja jano hänen läsnäolonsa ja hänen tuntemiseensa. Ja tavallaan semmoinen kuva, minkä mä näin vielä, oli se, että niinku tavallaan tämä alttari tässä, niinku, että tämä oli täynnä ihmisiä tämä sali. Ja monella ihmisellä oli niinku sellaisia patsaita, tiedätkö, sellaisia patsaita kädessä. Jumala puhuu, että ne on epäjumalia. Se voi olla sun omaa mukavuuden halua, se voi olla syntiä, se voi olla sun ylpeys, se voi olla niinku, mitä se on mulla, niinku, no vaikka just mun oma mukavuus. Mä palvon mun omaa mukavuutta ja sitä, että no minä tässä niinku palvon mun lihaa enemmän kuin sitä, niinku, enemmän kuin Jeesusta esimerkiksi. Että tavallaan, niinku, että Jumala, niinku, että meillä oli kädet täynnä asioita. Jeesus pyysi, että luopukaa niistä, että niinku, antakaa ne minulle, että minä voin antaa jotain niin paljon parempaa teille. Ja mä tiedän, että tämä aika, missä me ollaan, on tosi, tämä on kriittinen. Jeesus haluaa laskea hänen kirkkauttaansa meidän ylle, jokaisen ylle, mutta meidän täytyy tehdä ratkaisuja, meidän täytyy tehdä jotain. Meidän täytyy tehdä muutosta meidän omissa elämissä, ei toisten ihmisten puolesta, ei toisia osoittain, ei, vaan se alkaa meidän omasta sydämestä. Ja sitten kun me seurakuntana yksilöinä lähestytään Jeesusta, niin me myös yhteisönä lähestytään Jeesusta ja pystytään ottamaan vastaan se, mitä hän haluaa sanoa ja antaa. Niin mä vaan rukoilen ja jatketaan ylistyksellä. Niin jotenkin, Jeesus, kiitos, me saadaan tulla sun eteen. Jeesus, jotenkin, että mä niinku, tää taakka vaan niinku, että
Että Jeesus, mä niinku kiitän siitä, että niinku mä en niinku itsekään osaa, mitenkä mä niinku, mitenkä tää niinku, miten mä saisin tuotua tämän, koska mä oon vaan vajavainen ihminen. Mutta Jeesus, mä pyydän sitä, että niinku kiitos siitä tässä hetkessä, että sä tutkit meidän jokaisen sydämiä. Jeesus, kiitos siitä tässä hetkessä, että kaikki ne tavallaan, niinku, kaikki niinku, mikä on vienyt meitä aikaa. Että tavallaan kun mä, niinku, mä oon saanut itse kokea niin Jeesuksen rakkautta ja hänen pyhyyttä ja hänen kirkkautta. Ja mä tiedän, että Jumala haluaa laskea sitä enemmän vielä mulle ja enemmän meille jokaiselle. Että Jeesus, mä niinku niin rukoilen, että jos joku on ottanut, jos joku osa-alue meidän elämässä tai ihminen tai asia, Jeesus on ottanut sun paikan, niin kuin sun paikan meidän niin kuin elämässä, niin me Jeesus nimessä me julistan vapautta niistä. Et kiitos, jos tänään me saadaan päästää irti niistä. Tavallaan niin kuin, että me halataan jotain niin kuin, vitsi, niin kuin, semmoista niin kuin, jotain, se voi olla joku toinen ihminen tai joku konkreettinen asia, se voi olla raha, se voi olla joku. Ja tavallaan, että Jeesus on kädet ojossa silleen, että tuu tänne, että anna, tuu mun syliin, että mä haluan rakastaa sua, mä haluan vuodattaa mun rakkautta. Ja Jeesus, mä niin kiitän, että sä jäät siunaamaan tämän niin kuin, tilaisuuden. Mä kiitän, että jos sä siunaat meidän sydämiä, sä jäät tutkimaan meidän sydämiä, sä niin kuin... Sä Jeesus vaan niin kuin, mä kiitän Jumala, että sä tuut tutkimaan meidän sydämiä, mä sä tuut tutkimaan, me saadaan luovuttaa tänäänkin asioita, että me saatais maistaa sitä Jeesuksen rakkautta, että me saatais maistaa hänen kirkkautta, että me saatais nähdä niin kuin hänen kasvonsa. Jeesus, mä kiitän sitä, että sä oot niin hyvä. Ja mä kiitän Jeesus siitä, että sä jäät siunaamaan. Ja mä kiitän Jumala siitä, että Jumala puhuttelee meidän seurakuntaa. Jumala puhuttelee miksi, koska Jumala rakastaa niin paljon. Jumala haluaa välillä varoittaa, Jumala haluaa välillä kovastikin sanoa, että hei, koska Jumala haluaa rakastaa, Jumala rakastaa meitä niin paljon. Jumala haluaa kirkastaa kasvonsa. Ja Jeesus, mä vaan kiitän Jeesus, että jäät siunaamaan. Mä kiitän Jumala siitä, että sä oot niin hyvä. Mä kiitän, että tää saa olla luovuttamisen ilta ja tää saa olla Jeesus vastaanottamisen, sinun kirkkauden ja rakkauden, ensirakkauden vastaanottamisen ilta, Jeesus. Meidän jokaisessa elämässä, Jeesus. Kiitos siitä, että sä oot niin hyvä ja jäät siunaamaan. Vielä rukoillaan. Noustaan vielä kaikki oikein ylös Jumalan kasvojen edessä. Herra, me pyydetään tänä iltana, Herra, että sä vuodatat, Herra, rakkautesi meidän sydämme. Herra, me nähdään, että tämä maailma kaipaa ja janoaa, Herra, rakkautta, Herra. Se etsii sitä. Se etsii vastauksia. Herra, meillä ei itsessämme ole niitä. Herra, me pyydetään, että tässä hetkessä kosketassa meidän sydämiä. Herra, täytä meitä, Herra, Pyhän Hengen kautta rakkaudella niin, että tämä maailma saa maistaa todellisen rakkauden ja löytää todellisen tarkoituksen elämässä. Herra, kiitos siitä, että Herra, sinä vaikutat me tänä iltana niin, että Herra, meidän sydän paljastaa sun eteesi koko totuuden. Herra, me ei haluta olla niitä miehiä ja naisia, jotka kätkee epäjumalia sydämeensä. Herra, me halutaan tulla sun pyhien kasvojen eteen. Herra, sä näet kaiken. Herra, sä tiedät, mitä meidän elämässä on. Herra, sä näet, kuinka äkkiä meidän ajan riistää meidän huomioon. Ja rakkauden sisäisen palon vie niin moni asia. Jeesus, me tunnustetaan se sun kasvojen edessä tähän alkuun. Herra, me tunnustetaan, että niin monessa me ollaan poikettu pois. Niin monessa meidän sydän on niin vääränlainen. Mutta me tullaan sun luoksesi ja pyydetään Jeesus, että ota meidät vastaan sellaisena kuin me ollaan. Anna sun veresi puhdistaa meidän sydän nyt puhtaaksi. Tässä alussa jo, Herra, puhdista sä meidät. Anna sun henkesi täyttää meidät ja sytyttää meidät uudelleen. Tee, Herra, sä meistä valmiita. Herra, sun tulosi lähestyy. Herra, kuninkaan askeleet kuuluu jo. Enkelijoukot jo valmistelee taivasta seurakuntaa ja morsianta varten. Mutta Herra, meidän, Herra, sydän ei ole aina niin valmis. Jeesus, kiitos siitä, että sinä Pyhä Henkesi kautta tänä iltana ja tästä eteenpäinkin valmistelet meitä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan pukeutua, Herra, aivan puhtaaseen valkeaan, niin kuin morsian on puettu tahrattomaan vaatteeseen. Jeesus, kiitos, että puet meille, lahjoitat morsiuspuvun tänä iltana, Herra, ja sytytät meidät palamaan. Anna meidän olla niitä, jotka valvovat sinua, jotka ovat valmiina, joilla on öljyä lampussa, Herra. Kiitos, että meidän usko saa Pyhän Hengen kautta palaa. Herra, palaa niin, että se näkyy kauas, Herra.
Kiitos, että sä liikut tässä salissa myös nyt ja parannat. Herra, kiitos, että sulla on hyvä tahto meitä jokaista kohtaan. Herra, kiitos, että näytät voimasi ja kirkkautesi, Herra, parantamalla nyt, Jeesus. Kiitos siitä, että Herra, sellaiset jonkun elämässä on niin kuin vuori. Sä oot kokenut, että on niin kuin vuori sun elämässä, joka on liian suuri ja sellainen synkkä ja iso. Ja se on aivan mahdoton sulle ylittää ja siirtää pois sun elämästä, mutta Jumala osoittaa voimansa. Hän tulee muuttamaan tuon tilanteen, hän tulee siirtämään sen vuoren pois sun elämästä. Hän on sun kanssa, älä pelkää. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että mikään ei voi erottaa meitä sinun rakkaudessasi, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Uskon kautta meille annettu, halleluja. Jeesuksen nimessä me kiitämme, Pyhä Henki, siitä, että sä liikut täällä meidän keskellä. Sä meet sydämeltä sydämelle. Ja katso sinä, joka oot väheksynyt itseäsi. Ja susta tuntuu, että sä oot niinku ei kenenkään maalla. Että sä oot orpo. Sua ei ole rakastettu. Niin kiitos Herra, että Pyhässä Hengessä on voima tässä hetkessä. Pyhässä Hengessä on voima ja me tahdomme kiittää sinua Jumalan Henki. Mitä sinä teet tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Me tahdomme sanoa, että tee mitä sinä ikinä tahdot Herra. Me avaamme meidän sydämemme, Herra, sinulle. Herra, sinun läsnäolollesi, hallelujaa. O shekera baba santo. Ja koen oikein nyt sanoa tämän, mutta henkilö, joka oot niinku rukoillut Jumalan vahvaa johdatusta. Ja oot vähän miettinyt sitä, että ihan kuin olisit sellaisessa tien risteyksessä, missä on eri suuntia ja tuntuu, että sä et tiedä, että mihinkä sä menisit. Niin tiedä se, että Jumala näyttää sinulle selkeästi, mihin sä kuljet. Hän kulkee sun edeltä. Hän valmistaa sun edeltä tien, niin että sä astut niistä valmiista ovista, ne mitkä on jo auki, mitkä on valmistettu. Ja jos susta joskus tuntuu, että kyllä kestää, miksei mitään tapahdu, niin kyllä tapahtuu koko ajan. Jumala valmistaa. Sinussa ja muualla sitä tietä. Hallelujaa. Isä, minä kiitän, että ei ole mitään vihollisuutta meidän ja sinun lähellä, välissä. Hallelujaa. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Pyhä Henki, mitä teet. Kua raite kera palantore desan, tolede kera haade. Sinulla tämä tekee kipeää. Isode haaden kore tekeeda. Se on sellainen, että sinua pala palalta muokataan. Foren kore, eskode amalea tore, eskode haaden tore kua. Olen ottanut sinut syliini. Haade vore kore. Ja vaikka se tuntuu sinusta kipeälle. Asena haade eskode foren tore de keda. Niin minä otan sinusta pieni pala kerrallaan pois sellaista, joka ei ole minun mieleistäni. E foren eda pleado kuare eskode entare foren kua. Mutta se kipu ja kaikki se jäykkyys, mitä minä sinusta riisun, on ollut sinulla kuin kahle. Haaden tore keda. Ja se kahle on sitonut sinua. A fuare de po oskida haaden tore elabuare de qua. Olet kokenut, että elämäsi on kuin jähmeä, liikkumaton, täynnä ahdistusta. Haaden fuare keda. On tullut uusi aika. Afuare eskode de seda.
jos vain annat minun sanani muokata sinua. Ei kuore eskeda haaren tore, e plaide keda fuore kuore. Vien sinut uuteen paikkaan. Alluare eskode foren terade seda. Ja niin kuin, aivan niin kuin muuttuu kivi, patsas jähmeys pehmeäksi sulavaksi. Ua fore tera foan tole de kera. Ja sinä huomaat, että sinun on helppo olla. Uade foan tua. Minä, Herra, pidän sinusta huolen. Aamen. Kuori puorelle puantarelle santare kaidia. Sinillä oli siellä. Yes. Herramme ja vapahtajamme, Jeesus Kristus, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Jumala haluaa sanoa jollekin ihmiselle täällä, tai ihmisille, muistuttaa, että meidän Jumala on sama ja iankaikkinen. Ja lupaukset on samoja. Ne on ollut alusta ja ne on ollut loppuun. Sä kipuilleen kuuntelet puhetta armolahjoista. Sä haluaisit palvella. Mutta jo vanhan testamentin aikana, mikä me ollaan unohdettu, myös taidollisuus on lahja. Sä voit palvella sun käden taidoilla. Sä opit uusia asioita. Kehityt. Jumala siunaa sua siinä. Ja se on ihan yhtä arvokasta. Ja meidän seurakuntaperhe. Me ei voida hyvin, eikä me pärjätä ilman sun osuutta. Joo, ihan pari ilmoitusasiaa ihan nopeasti mainosta tähän. Ensin tuosta Original Group-ryhmästä, niin muutamalla sanalla, jos sieltä se tuli, kiitos. Eli kerron sitä jotain ensin, eli Original Group, eli OG-ryhmä, on tämmöinen Raamatun kestävälle pohjalle perustuva vertaistukiryhmä päihdeongelmasta kärsiville, ja semmoisille henkilöille, jotka on sitten vähän tästä asiasta niin kuin toipumassa. Ja tämä ryhmä on tarkoitettu ihan jokaisella, joka on ollut niin kuin, joka on joutunut orjuutetuksi päihteistä, ja se käyttö on ollut tällaista pakonomasta. Ja tosiaan tämä on tarkoitettu jokaiselle, joka tahtoo päästä päihteistä eroon. Ja myöskin ihmisille, jotka on päässyt jo päihteistä irti ja siitä vanhasta elämästä ja on niin kuin lähtenyt jo toipumaan ja niin kuin hoitamaan tätä asiaa kuntoon. Ja tässä OG-ryhmässä on 12 Kristus-keskeistä askelta ja eri teemoja, sitten mitä siellä käydään läpi yhdessä ja tosiaan ei haittaa, vaikka sä et olisi uskossa. Vaikka sun päihteiden käytöstä olisi yksi päivä, taikka sit sä olisit jo 30 vuotta ollut irti näistä päihteistä. Ja hienoa tässä on, että meidän ryhmä toimii ihan täydessä luottamuksessa ja siellä on täysi nimettömyys. Niin, että kukaan ulkopuolinen ei tiedä, ketä siellä käy. Taikka mitä siellä puhutaan. Ja mä sanon yksinkertaisesti, että tervetuloa, että sä voit ihan tulla kattoon ja poikkeen, että mistä on kyse, koska siihen ryhmään saa tulla koska tahansa, ja sieltä saa lähteä koska tahansa pois, jos niin kokee. Siinä on aivan täys vapaus. Taikka jos on näin, että sulla on joku ystävä, ja sä tiedät, että kamppailee näiden asioiden kanssa, niin kerro hänelle tästä ryhmästä. Laita viestiä tai soita. Ja tervetuloa tutustumaan. Näin se on. Se toimii, jos sinäkin toimit.
Amen. Ja sitten seuraava. Anteeksi, joo. Eli siis perjantaisin kello 18 tuolla neuvottelutilassa. Hyvä, kun kysyit. Joo. Ja sitten tämä toinen asia. Eli tänä keväänä myöskin täällä Seinäjoen helluntai-seurakunta on mukana uudessa isokirja IK-raamattukoulu seurakuntaprojektissa, kuten oli viime syksynäkin. Monet varmasti muistaa. Ja huomaa se, että tämä toimii täysin erillisenä pakettina suhteessa meidän tiistai-iltojen raamattukouluun, ja jotka jatkuvat siis ihan normaalisti. Eli tiistaisin on helluntai-seurakunnan oma raamattukoulu ja torstaisin on isokirja raamattukoulu. Ja ne on kaksi eri asiaa. Tämän Janne pyysi kertomaan hyvin selkeästi, niin tämä tuli ehkä nyt selkeästi. Ja nyt keväällä alkaa siis johdanto Vanhaan testamenttiin -kurssi, jota voin todella siis lämpöisesti kyllä suositella, että se on hyvä kurssi. Kurssi alkaa aina lähijaksolla. Tämä tapahtuu Keuroolla tai Helsingissä. Ja opiskelija voi itse sitten valita, että mihinkä menee. Keuruullahan on kaksi mahdollisuudessa ja Helsingissä sitten vain yksi. Ja kevään aikana on 10 etäopetusta torstai-iltaisin. Ja meillähän me ollaan sitten tuossa neuvotteluhuoneessa. Siellä on sitten fasilitaattori, joka vastaa näiden iltojen kulusta. Ja on muuten tosi hienoa, että muutama nuori on lähdössä opiskelemaan nyt. Se on ihan mahtavaa. Ja haastetaan oikein muitakin nuoria ja hieman jo varttuneitakin ja vanhempiakin ihmisiä mukaan. Kyllä. Ja nythän voi ilmoittautua sitten tuolla ikopisto.fi-sivulla ihan tosi kätevästi. Sieltä löytyy raamattukouluseurakunnasta ja kätevästi pääsee. Kurssille voi osallistua siis monissa eri muodoissa, vaikka pelkkänä kuunteluoppilaana ja sitten ei tule niin kuin tehtäviä. Joo. Ja niin ei tarvitse niitä tehtäviä tehdä. Mutta sitten on myös mahdollista tehdä opintopisteitä ihan IK-oppilaana tai sitten AC-oppilaana myöskin. Mutta näin, ja tämähän on todella edullinen, siis että mitä tämä normaalisti nämä kurssit maksaa. Mutta käykää vähän kurkkimassa ja kyselkää, jos siltä tuntuu. Kiitoksia ja tervetuloa. Amen. IK ja AC ja fasilitaattori. Varmaan sitten tuo raamattukoulun jälkeen tulee niihinkin kaikkiin sanoihin ja lyhenteisiin tarkemmat selvitykset. Mä otan tähän väliin, otetaan rahalahja seurakunnalla. Ja mä oon kuullut, että täällä on lattialämmityksessä nyt, kun oli ihan valtavat paukkupakkaset, tuossa 30 asteen pakkaset, niin kuin hyvin kaikki tiedetään, niin on tullut lattialämmityksen kanssa jotakin haastetta. Ja näin ollen mä kehottaisin ja pyytäisinkin teitä siellä netin ääressäkin olemaan, joko huomioimaan tämän seurakunnan tilinumeron, niin kuin huomaat, meet nettipankki ja katot sieltä tuon seurakunnan tilinumeron tai mobile payn. Ja ihan nostan sen tähän, että Jumalahan ei ole antanut meille, niin kaikki mitä, mikä on meidän, on Jumalan. Jumala on siunannut meitä kaikella. Ja Jumalan sana sanoo, että pidetään huolta kymmenyksistä. Ja sitten täällä on tällainen raamatun paikka, että ensimmäinen Timoteuskirje 5:8 sanoo näin, että mutta jos joku ei pidä huolta omaisistaan ja varsinkaan perhekuntalaisistaan, niin hän on kieltänyt uskon ja on uskotonta pahempi. Aika kovaa sanaa nyt tulee. Mutta mä sanon tämän rakkaudella ja kehotan sua, että otetaan huomioon, että tässä seurakunnassa on paljon tarpeita, paljon sellaisia asioita, että me pystytään kokoontumaan tänne, me pystytään tarjoamaan. Täällä on siis, jos joskus mietityttää, että tapahtuuko tällä seurakunnalla jotakin, niin mä oon ollut 3 vuotta täällä itse työntekijänä ja mä olen
viime viikon ensimmäisenä päivänä, siis tammikuun eka päivä, mä vietin täällä yksin koko seurakuntatalossa tunnin aikaa. Se on aika hyvin, koska mä oon ollut 3 vuotta töissä ja oon väitän, että oon viettänyt täällä monia tunteja. Ja täällä on niin kuin aina käytännössä täällä on jonkunnäköinen työmuoto, jonkunnäköistä tapahtumaa. Ruoka joko toimii tuossa maanantaista perjantaihin, on rukouskokousta, on lasten puolella tapahtumia, on nuorten tapahtumia, on musiikkiryhmien harjoituksia, on ukrainalaisten olohuonetta, on OG-ryhmää, on vaikka mitään. Ja tilat on välillä niin, että tarvitsisi löytyä lisääkin tilaa ja pidetään huolta tästä meidän perheestä ja tämän meidän seurakunnan varallisuudesta. Että tämä seurakunta voi palvoa ja palvella Herraa ja tätä kaupungin niin kuin ihmisiä ja tarpeita. Tämä raha ei mene mitenkään niin, että nyt Jumala haluaa jotenkin, tai että me halutaan, tai tämä seurakunta haluaa. Sun ei ole mikään pakko antaa, vaan jos sä voi, niin kuin Jumala rakastaa iloista antajaa. Tämä ei ole mikään pakko, mutta tämä on hyvä tämmöinen niin kuin tietynlainen perheen etuoikeus. Ainakin musta äitinä tuntuu monesti sille, että oi että mikä etuoikeus, että joka päivä multa jompikumpi teineistä vähintään kysyy rahaa. Että ihan liittyy tällaiseen etuoikeuteen saada olla perhe, että on oma perhe. Eikö? Siunataan vielä se rahalahja. Siunataan tämä rakennus ja siunataan kaikki se työmuoto, mitä tämä seurakunta tekee. Kiitos rakas taivaan Isä, että sinä olet siunannut meitä. Kiitos Isä, että olet siunannut meitä tällä seurakunnalla. Kiitos Isä, että me saadaan olla siunauksena tämän seurakunnan kautta. Kiitos, että me saadaan kylvää ja antaa Herra sillä, mitä sinä olet meitä siunannut, me saadaan siunaukseksi antaa ja laittaa kaikki, mikä on meidän, on Isä sinun. Kiitos Isä siitä, että sinä puhut henkesi kautta meille, että miten antaa ja mitä antaa. Ja kiitos, että me saadaan siunata tämä rahalahja. Kiitos Isä siitä, että me saadaan siunata kaikki ne kaikki asiat, mihin kaikkeen tuo raha menee. Kiitos Isä siitä, että sä siunaat kaikki työmuodot tässä seurakunnassa. Sä näet Herra kaiken uuden elämän illat ja sä näet Herra kaikenlaiset erilaiset työmuodot. Ja vielä kuinka paljon enemmän me tarvittaisiin vielä kaikenlaista aktiomatkaa ja sä näet kaikki lähetystyön. Ja sä näet Herra kaikki. Mä en edes osaa luetella niitä kaikkia, mutta sinä Isä tiedät. Ja nyt sä näet Herra tämän lämmitysjärjestelmän ja kaiken Isä. Mä kiitän siitä, että sä autat ja muistutat meitä, Isä, pitää olemaan uskollisia antajia. Nimessäsi Jeesus siunaa tämä seurakunta ja tämä rahalahja ja meidät. Aamen. Ja nyt me voidaan kerätä rahalahja ja sitten voidaan vielä ylistää palvoa jonkun aikaa ihan rauhassa. Sitten Timo tulee julistelemaan, kun siltä tuntuu. Aamen.
Rakas Jeesus, että tänä iltana me olemme saaneet olla palvomassa ja ylistämässä ja kiittämässä sinua. Olemme saaneet pienen elämämme kautta antaa palautetta sinulle kaikesta siitä, Jeesus, mitä olet tähän päivään ja iltaan asti ollut meidän elämässämme. Kiitos, Jeesus, että olet antanut niin paljon.
merkitset niin paljon. Rakastamme sinua yli kaiken. Ei ole ketään sinun vertaistasi. Me julistamme tässä salissa tänä iltana, Jeesus, sinun herruuttasi, sinun valtasuuruuttasi, sinun nimesi ihmeellistä voimaa. Kiitos, että Jeesus nimessä on voima. Hallelujaa. Ja me iloitsemme ja riemuitsemme siitä, että me saamme olla voittajan puolella tänä iltana. Evankeliumissa on Jumalan voima, joka vapauttaa, joka pelastaa ja nostaa ja auttaa uuteen ihanaan olotilaan ja elämään. Kiitos miljoonat, miljoonat kiitokset sinulle, Jeesus. Ihana Jeesus. Aamen, aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Kiitos laulajat, ylistäjät ja on ollut ihana olla täällä kuulemassa tällaista voitollista ylistystä ja palvontaa ja kiitosta Jumalalle, kiitos. Amerikan Yhdysvalloissa, miljoona kaupungissa, Manhattanilla, edesmennyt Jumalan mies, tuon kokoussarjan, joka oli suunniteltu tuohon jättistadionille viikoksi, tuli ilta illan jälkeen Jumalan neuvottelusta, Jumalan kasvojen edestä, saaden sanoman taivaasta suoraan Jumalan sydämeltä tuolle kaupungille. Ja nuo stadion täyteiset ihmiset saivat kuulla iltaillan jälkeen, kun Jumalan mies Bill Graham nousee sinne puhujapaikalle ja huutaa, sydämen huutoa, and the Bible says, and the Bible says, Raamattu sanoo. Se oli lause, joka pysäytti jokaisen yksilön, jotka olivat siellä stadionilla. He saivat ymmärryksen ja tajunnan siitä, mitä taivaan Jumala, joka on meidät kaikki luonut, mitä hänellä on sanottavaa, mitä hän tahtoo sanoa, niin että nämä ihmiset todella pysähtyivät kuuntelemaan tämän miehen välityksellä tulevaa sanaa ja sanomaa Jumalan sydämeltä. Ja jotenkin niin voimakkaasti tunnen, että tänä iltana tässä hetkessä niin haluan sanoa sinulle, ystäväni, että me elämme todella vaikeata aikaa. Tämä on kaikin puolin vaikea aika, ennen näkemätön aika. Me emme voi uskoa, mitä meidän korvamme kuulee, mitä kaikkea eri puolilla Suomea tänä päivänä tapahtuu. Ja voidaan vaan todeta, että suurin kamppailu on tässä maassa, että ihmiset ovat menettäneet ja menettämässä toivon elämiseen. On niin paljon toivottomuutta, on niin paljon ahdistuksia tämän päivän ihmisten elämässä. Ja suurin menetys elämässä on, että menettää toivon hyvästä Jumalasta. Ja se on nimenomaan saatanan tarkoitus, pimeyden ruhtinaan tarkoitus, että se maalaa ihmiselle täysin vääristyneen kuvan siitä, minkä kaltainen ja kuka Jumala todellisuudessa on. Ja jos ihminen menettää luottamuksensa ja uskonsa siihen, että Jumala on ainoastaan ja vain hyvä Jumala, niin silloin ihminen menettää todella paljon elämässään. Ja sitten vielä, tietämättömyys Jumalasta on ihmiskunnan suurin vihollinen. Meidän on tehtävä voittaaksemme tämän kuolettavan vihollisuuden. Sanotteko aamen? Eli tässä tilaisuudessa me tulemme tekemään sinulle tiettäväksi sen, minkä kaltainen ja kuka Jumala todellisuudessa on. Niin kuin tuossa lausuin, niin tietämättömyys Jumalasta on ihmiskunnan suurin vihollinen. Ja meidän kristittyjen velvollisuus ja etuoikeus on saada tehdä jokaiselle yksilöihmiselle tiettäväksi, kuka Jumala todellisuudessa on. Oli ihana, kun vieraili tänä päivänä pankissa ja nuori virkailija palveli siinä, nuori poika. Ja erittäin voimakkaasti koin heti, että minun tulee todistaa kertoa tälle kaverille Jeesuksesta. Hän kuunteli kuin pyhäkoulupoika ja meillä ei ollut mihinkään kiire. Ja sitten se päättyi siihen, että mä kaivoin taskustani tuon isän rakkauskirjeen ja sanoin, että tässä olisi kuule henkilökohtainen taivaan isän rakkauskirje juuri sinulle. Niin hän sanoi, että joo, kyllä mä
voin sen ottaa, kun sä noin iloisesti sen tarjosit. Ja sitten toivotin hänelle Jumalan siunausta ja hän oli, ja sitten kun hän kysyi, että mitä tämä oikein sisältää, niin mä sitten sanon, että tämä on täynnä Raamatun paikkoja, jossa kerrotaan tässä lentolehtisessä nimenomaan, kerrotaan siitä, että kuinka taivaan Jumala rakastaa ja arvostaa sinua, kuinka paljon. Ja sitten hän sanoi, että kun hän ei ole enää pitkään aikaan lukenut Raamattua, niin mä sanoin, että nyt on kuule korkea aika kaivaa se Raamattu esille ja rupeat lukemaan niitä rakkauskirjeitä sieltä Jumalan kirjasta, sieltä Jumalan Raamatusta. Särkyneitten majatalo, tuon ihanan Pekka Simojoen laulu, joka on koskettanut meitä hyvin syvästi ja se kertoo siitä, kuinka ihmisten sydämet ovat tänä päivänä todellisuudessa särkyneitä. Ja kun kysyin tuolta Pekalta, että minkälaisissa olosuhteissa tällainen näin puhutteleva, koskettava laulu on syntynyt, niin hän kertoi, että kun hän oli viime kesänä tuolla rippikoululeirillä ja siellä oli useita kymmeniä, 4-15-vuotiaita teinityttöjä ja poikia ja sitten hän sanoi, että meillä oli aina siellä ladossa niin sellaiset iltaseurat ja ne melkein kaikki nuoret tulivat sinne. Ja hän sanoi, että melkein joka ilta puolille öin keskustelin ja kuuntelin ja itkin ja jaoin sitä tuskaa ja sitä hätää, mitä näillä teininuorilla oli. Ja hän sanoi, että kun hän yhden puolen yön aikaan yhden illan jälkeen lähti sieltä sinne oman majapaikkaan, niin uni katosi. Ja hän ei voinut mitään muuta kuin rukoilla sen yön näiden nuorten teinien puolesta. Ja sitä tuskaa, sitä ahdistusta, sitä epätoivoa, mitä he toivat esille siinä, kun he kertoivat sisimpäänsä ja sitä elämänsä tilannetta, jossa he juuri nyt elävät, niin se oli jotakin niin sydäntä särkevää, kun hän kertoi ja sanoi, että siellä tällaisten ajatusten keskellä niin yhtäkkiä Pyhä Henki alkaa inspiroimaan hänelle tällaista ihanaa laulua, Särkyneitten majatalo. Se on erittäin koskettava laulu. Se vaan, ystävät, kertoo sen, että tämän päivän nuoret eivät voi hyvin. Tämän päivän suomalaiset ihmiset eivät voi hyvin. Tämä kansa tarvitsee todella pelastusta Jeesuksessa Kristuksessa. Ja Jumalalle kiitos, että tämä kirja Raamattu on meidän keskuudessamme jälleen tänä iltana ollut ja on nyt. Ja nyt minä haluan sydämestäni kertoa sinulle, ystäväni, mitenkä sinä voit pelastua ja vapautua kaikista niistä elämässä ympärillä olevista vaikeuksista ja ongelmista, niin kuin yksinkertaisesti Raamattu sanoo täällä ja kuvaa. On niin monia semmoisia henkilöitä Raamatussa, jotka kertovat, että mitenkä heille tuli tämä pelastus, että he saivat uuden elämän toivon. Ja nyt, ystävät, tämä ilta on ilta, jolloin sinun kohtalosi kääntyy. Jumala on täällä sitä varten. Se ei ole mikään sattuma, että juuri sinä olet tässä tilaisuudessa, vaan tämä on sinun iltasi, jolloin Jumala tahtoo tehdä sinulle jotakin niin hyvää, että sä et pysty edes uneksimaan sellaisesta tai että pysty edes ajattelemaan sellaista, kuinka valtavan ihania ja hyviä asioita Jumala tahtoo tehdä sinulle. Psalmissa 40 David kertoo hänen oman henkilökohtaisen pelastuskokemuksen. Tuo kuningas, joka oli Israelin menestyksekkäin kuningas, 25 vuotta palveli tuota kansaa kuninkaana. Ja hän kertoo, että kun hän kohtaa pelastavan Jumalan, anteeksi antavan Jumalan, niin hän sanoi, että ensimmäisenä täällä jakessa 2, että hartaasti minä odotin Herraa. Ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli minun avuksi huutoni. Sinäkin, joka olet tullut tänä iltana tähän tilaisuuteen, niin mä koen, että täällä on paljon ystäviä, joilla on tällainen harras kaipaus ja etsintä ja haku päällä, niin kuin oli Daavidilla Israelin kuninkaalla. Ja hän sanoi oikein tässä ja kuvaa sitä olomuotoa ja tilaa, jossa hän oli, että hän oikein hartaasti odotti, että Jumala ilmestyisi hänelle henkilökohtaisesti. Ja sitten Raamattu kertoo, että tällainen juuri on meidän Jumala.
Heti kun hän näkee ihmissydämen, joka pikkuhiljaa alkaa aukeamaan hänen rakkaudelleen, niin kuin lauluntekijä sanoi, että sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Niin tässä Daavid kuvaa ja sanoo, että kun minä hartaasti odotin Herrani, hän kumartui minun puoleeni ja kuuli minun avuksi huutoni. Ajatelkaa, mikä nöyrä ele Jumalalta. Raamattu kertoo, että oikein Jumala sieltä valtaistuimelta hän kumartuu Daavidin rukouksen ja anomisen puoleen. Ja siinä hetkessä alkaa tapahtumaan jotakin ihmeellistä. Ja tässä hän kertoo, mitä tapahtuu hänen sisimmässään. Hän nosti minut ylös turmion kuopasta, upottavasta liejusta. Hän asetti jalkani kalliolle, vahvisti askeleeni. Hän antoi minun suuhuni uuden laulun, ylistyslaulun Jumalalle. Sen näkevät monet ja tuntevat pelkoa ja turvaavat Herraan. Autua se mies, joka panee luottamuksensa Herraan, eikä käänny ylpeitten puoleen, eikä niiden, jotka valheeseen eksyvät. Tässä kerrotaan, kuinka Jumala kumartui hänen puoleen ja nosti hänet ylös turmion kuopasta, upottavasta liejusta. Tuli voimakkaasti mieleen yli 20 vuotta sitten kokemus, että juuri tällainen vastaavanlainen tilanne oli yhden iskelmälaulajan elämässä, kun olimme tuolla Kalevan kisoissa evankelioimassa siellä Kajaanin kaupungissa ihmisiä, jotka olivat tulleet eri puolilta Suomea kisailemaan. Ja sitten kun meillä oli semmoiset isommat telttakokoukset siellä, meillä oli ryhmä täältä Seinäjoelta, oltiin siellä evankelioimassa koko viikonloppu. Ja lauantai-illan vahtavan kokouksen jälkeen, niin Pyhä Henki puhui mulle hyvin selvästi, että lähtekää sinne tanssipaikalle. Kuultiin, että siellä on järjestetty isot tanssit, kun on nyt nämä Kalevan kisat. Ja niin me sitten lähdimme, kun Herra kehoitti, niin ilman muutahan me mentiin ja kysyttiin sitten järjestäjältä tai niiltä järjestysmiehiltä siinä portilla, että kuka on tämän illan ohjelmasta vastuussa. Niin hän sanoi, että tuolla, en muista enää hänen nimeään, mutta sanoi, että tuolla hän on tuolla sisäpuolella. Mä kysyin, että voisitteko te hakea hänet tänne, että meillä olisi henkilökohtaista asiaa hänelle. No niin, ne hakki tottelivat meitä kuin pyhäkoulupojat. Niin sitten kun tuli illan järjestäjä ja vastaava henkilö, niin kerrottiin, että meillä on semmoinen gospel-ryhmä tässä ja me haluttaisiin tulla teidän bändin väliajalla niin laulamaan teille hengellisiä lauluja, gospel-lauluja. Hän vähän aikaa mietti siinä ja sanoi, että kyllä se käy. Ja hän antoi meille luvan. Ja me nousimme sitten lavalle, kun siellä oli bändillä väliaika ja aloimme laulamaan niitä lauluja ja me huomasimme, että kerta kaikkiaan mikä valtava vastaanotto. Sellainen kunnioittava asenne, ilmeet ja kaikki kertoivat siitä, että he olivat erittäin yllättyneitä positiivisesti, että kun yhtäkkiä tulee kesken tanssia, niin tänne tällainen ryhmä laulamaan näitä hengellisiä lauluja. Ja sitten kun olimme muutaman laulun laulaneet, niin tultiin alas sieltä lavalta ja hiljalleen mentiin sinne ulkokäytävään tai siihen sisäänkäynnille ja siinä sitten ruvettiin juttelemaan henkilöiden kanssa ja sitten huomattiinkin, että tämä yksi nuori poika, niin hän onkin tämän bändin kitaristi. Ja hän alkaa kertomaan, että heidän solisti, laulaja oli ollut iltapäivällä metsässä ja oli uponnut tuonne suon silmään. Ja hän tuntikaupalla epätoivoisesti yrittää päästä sieltä, mutta ei omin voimin pääse. Ja huutaa apua, että olisiko edes joku, joka voisi tulla nostamaan ja auttamaan häntä. Ja huusi ihan äänensä käheäksi. Sitten siellä oli aika lähellä tuommoinen huvila. Ja tämä huvilan mies lähti sieltä ulos ja kuuli tämän äänen. Ja meni ja pelasti tämän artistin. Niin, että hän olisi vajonnut lopullisesti sinne suon silmään. Ja kun hän kertoi tämän bändilleen, niin tämä kitaristi tuli niin puhutelluksi, että hän niin kuin tajusi sen, että kuinka lyhyt on ihmiselämä, että se voi päättyä yllättäen ja nopeasti ja tällä tavalla. Ja
hän alkoi niin kuin kaiken sen tyhjyyden ja tarkoituksettomuuden, jota hän siinä kuvasi ja kertoi meille, niin alkoi kertomaan sitä, että hänellä on sellainen kaipaus, mitä te olette jo löytäneet. Mä en ole vielä sitä löytänyt, mutta mä haluan sen löytää. Ja kun me siinä aikamme oltiin keskusteltu hänen kanssaan, niin kiitos Jumalalle, hänen sydämessä avautui Jeesukselle. Ja me saatiin julistaa hänelle synnit anteeksi. Hän rukoili meidän perässä syntisen rukouksen ja sitten hän sanoi, että nyt kun hän menee sinne Tampereelle, jossa hän asui, niin hän kyllä jättää nyt nämä orkesterihommat sikseen ja lähtee koko sydämisesti seuraamaan Jeesusta. Halleluja. Se oli semmoinen iloinen asia, niin kuin tässä kerrotaan, Daavid kertoo, että kun Jumala nosti hänet sieltä liejusta, sieltä synnin syövereistä, niin hän asetti minun jalkani kalliolle ja vahvisti askeleeni. Ihminen, joka tulee uskoon, niin se on juuri näin. Heti välittömästi niin kaikki se elämän tarkoituksettomuus, se tyhjyys ja se epätoivo ja se kaikki tällaiset tilanteet, mitä elämässä on, niin sieltä alkaa nousemaan sellainen henkilö. Juuri tässä keskustelin iltapäivällä vaimoni kanssa, muistelimme monia niitä hetkiä tilanteita, kun ollaan saatu olla johdattelemassa ihmisiä uskoon ja tällä tavalla, niin kuinka näiden ihmisten koko olemus, kasvot ja ilmeet ja kaikki niin muuttuu säteileviksi, että itsekin alkaa aivan niin kuin uudelleen rakastumaan Jeesukseen, kun näkee semmoisen vastauskoon tulleen silmät, jotka loistavat Jeesuksen rakkautta ja iloa ja sitä spontaanisuutta, mitä nämä ihmiset osoittavat, sitä rakkautta, suurta rakkautta Jeesukseen. Kohtaan. Juuri tässä Daavid koki myöskin tämän, että hän antoi minun suuhuni uuden laulun, ylistyslaulun Jumalalle. Sieltä alkaa heti kiroussanat jää ja sinne tulee Jeesus tilalle, halleluja. Ja tällaiset valtavat laulut, mitä me tänä iltana ollaan tällä saatu olla laulamassa, niin tulee semmoinen palvonta, kiitollisuus Jumalaa kohtaan, ylistyslaulut Jumalalle. Ja sen näkevät monet ja tuntevat pelkoa ja turvaavat Herraan. Kyllä semmoinen ihminen, joka aidosti tulee uskoon ja antaa elämänsä Jeesukselle, Kristukselle, niin kyllä sellaisen ihmisen elämä muuttuu täydellisesti. Se on jotakin sellaista, että olen laittanut tänne vähän ylös omista kokemuksista, kun silloin 42 vuotta sitten, en voi millään uskoa, että onko tämä näin totta, että elämä menee näin nopeasti. Olin silloin 18-vuotias, kun olin elämäni juuri tällaisessa tilanteessa, kun Daavid oli ja tämä artisti oli, että oli niin lähellä kuolemaa, että se oli vaan ihan tuossa hyvinkin lähellä. Keski-Ruotsissa Eskilstynassa ambulanssi kiidättää minua sinne keskussairaalaan ja oli saanut pahimman luokan paniikkihäiriökohtauksen. Epäsäännöllinen elämä ja sellainen rettelöinti ja viinan kanssa sekoilut ja muut ja kaikki. Niin yksinkertaisesti teki semmoisen asian mun olemuksessani, että mun olemus niin kuin teki tänään. Eli tuli tällainen pysähdys, vakava pysähdys Jumalan maailmoista niin, että mut pysäytettiin 18-vuotiaana, että Timo, elämä ei voi näin jatkua, että nyt täytyy tehdä ratkaisu ja valinta. Saatana oli syöttänyt siihen mennessä mulle ja sanonut, että Timo, sitten kun sä oot joku vanhu ukko, niin sitten voit antaa elämäsi Jeesukselle, mutta nyt tämän nuoruuden elät mulle ja tällä tavalla. Ja mä aikani uskoin sitä, mutta sitten tuli tämä pysähdys, jolloin mä siellä ambulanssin paareillani olin tukehtumaisillaan ja happi ei meinannut kulkea. Ja siellä rukoilin ja sanoin, että Jeesus, jos sä oot olemassa, jos sä voit pelastaa mut ja antaa mulle sen mahdollisuuden, että mun ei tarvitse 18-vuotiaana kuolla, niin mä lupaan sulle, että mä annan koko mun loppuelämäni sulle. Ja kun mä pyysin oikein sydämestä, niin sanoin, että Jeesus, anna kaikki mun synnit anteeksi. Mä kadun kaikkia niitä tekoja, mitä mä oon tehnyt. Ja lupaan, että annan elämäni sinulle kokonaan, jos tästä mut pelastat. Ja yhtäkkiä, kuulkaa, kun tämän rukouksen oli saanut sanottua, niin kuin yksinkertaisesti Raamattu meille niin ihanalla tavalla sanoi, että millä tavalla tämä pelastuskokemus koetaan, niin se on täällä roomalaiskirjan 10. luvussa, että jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Siis usko tulee tänne sydämeen. Tässä sanotaan, että jos sinä
tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi. Mä siellä ambulanssin parrella tunnustin jo siinä, koska mä en yhtään niin kuin ajatellut sitä, että mitä nuo ambulanssimiehet ajattelee, kun mä siinä suomeksi sopertelin ja sanoin Jeesukselle, että Jeesus, että jos sä oot olemassa ja voit rakastaa ja vapauttaa mut synnistä, niin mä tunnustin siinä Jeesuksen Herruutta ja uskoin sydämessäni, että Jumala on hänet herättänyt kuolesta. Ja kun tämä vaan yksinkertaisesti uskoi, niin Raamattu sanoi, että niin sinä pelastut. Ja kun mä sen tein, tämä suu tunnustus on niin tärkeä tässä pelastuskokemuksessa. Kun mä tämän tein, niin yhtäkkiä mä tunsin, että semmoinen lämpövirta meni koko mun olemuksen läpi. Ja mä tunsin, että sinne sairaalan käytävälle laskeutui semmoinen ihmeellinen kirkkaus. Ja mä niin kuin odotin vaan sitä, että mä näillä silmillä näkisin Jeesuksen, koska Jeesus oli niin lähellä. Mä tunsin hänen läsnäolonsa. Mutta sitä ei koskaan mulle suotu siinä, että mä olisin nähnyt, mutta sitäkin voimakkaammin koin. Kun se lämpövirta, pyhän hengen voima meni läpi mun koko olemukseni, niin mä yhtäkkiä ihan spontaanisti hyppäsin ylös siitä ambulanssin baareilta, nostin molemmat kädet taivasta kohden ja voimakkaalla äänellä aloin kiittämään Jeesusta. Kyyneleet valuu mun silmistä ja se oli jotakin aivan käsittämätöntä saada kokea, että kaikki ne pahat teot ja ne synnit, joita oli tehnyt, ne kaikki pyyhittiin silmänräpäyksessä pois ja tuli semmoinen olo, että olisin niin ollut lintu, jolla on siivet, mutta ei ollut 18 vuoteen saanut kertaakaan lentää, ollut häkitetty sinne synnin siteisiin ja kahleisiin ja häkkiin. Ja yhtäkkiä, kun pääsee vapauteen ja pääsee lentoon, niin oli se aivan valtava kokemus. Ja ne aivan ihmetteli nämä nuoret kaverit, ambulanssikuskit siinä, että mitä mulle tapahtuu, niin mä vaan jatkoin kiittelemistä ja ne talutti sitten mut lääkärin luokse ja sitten lääkäri kattelee vähän aikaa mua ja sitten sanoi niille ambulanssimiehille, että mitä te terveen miehen tänne toitte. Halleluja, kun mulla tapahtui kaksi ihmettä siinä. Se on jotakin aivan käsittämätöntä, kun ihminen kohtaa aidosti Jeesuksen. Tulee nöyrästi ja aidosti uskoon. Luovuttaa ja antaa elämässä ja syntissä ja kaikki Jeesukselle, Kristukselle. Niin siinä hetkessä koki jotakin niin taivaallista ja niin ihanaa, että mä sanoin, että mä oon kokenut 42 vuotta, mitä on kerran tulee olemaan taivaassa. Se on jotakin niin käsittämättömän ihanaa saada seurata Jeesusta. Kohtaaminen Jumalan kanssa, Jeesuksen kanssa on elämäsi syvällisin kokemus. 42 vuoden aikana on vaikka minkälaisia kokemuksia, mutta niitä ei voida samana vuosituhantena, ei voi niin kuin yksinkertaisesti verrata. Sanoinko väärin? Anteeksi, on 52 jo. No niin, hyvä. No niin, mutta joka tapauksessa niin se kohtaaminen Jeesuksen kanssa, niin elämän syvällisin kokemus, ainutlaatuisin kokemus. Kokemus, jota ei voi verrata mihinkään muuhun, kuin siinä hetkessä, kun sinä yksinkertaisesti avaat sydämesi hänelle Jeesukselle. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaiksi, siis saadaan kokea täydellinen syyttömyys. Puhdas sydän, puhdas oma tunto. Lippu on merkitty taivaaseen niin, että tietää, että todellisuudessakin pääsee sinne ihanaan Jumalan kirkkauden taivaaseen. Niin kuin Jeesus sanoi vuorisaarnassa, että autoaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Se on sanoin kuvaamattomin kokemus. Kaikki muuttuu. Uusi tulee tilalle. Yhden vuorokauden aikana Jumala teki täyssiivouksen mun sisimmässä, mun elämässä. Sinne jäi kaikki roska, sinne jäi kaikki synti, sinne jäi kaikki sellainen, jota ei yksinkertaisesti halunnut enää raahata perässä. Ja kun niiden avulla oli yrittänyt saada jonkunlaista tarkoitusta ja tyydytystä elämään, ja se on niin kuin Raamattu sanoo, niin kuin and the Bible says, Raamatun Jumala sanoo, että synnistä saa vain ja ainoastaan lyhytaikaista nautintoa. Se on kokemus, jossa kaikki muuttuu ja uusi tulee tilalle. Ja se, mikä on vanhaa, katoaa, sanoi Raamattu. Halleluja. Sinne jäi kaikki vanhaa. Vanhurskas on elämä uskosta. Voidaan todeta ja sanoa, että uskon elämä on kaikkein kauneinta elämää täällä maan päällä.
kun seuraat tosi kristityn Jeesuksen rakastuneen ihmisen elämää. Se on yksi kauneimpia asioita, mitä sä näet tässä ihmisessä, kun Jeesus alkaa elämään tämän ihmisen kautta. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Minun Jumalani on täyttävä kaikki meidän tarpeemme. Se on riemukas tapahtuma. Jotakin lähtemätöntä tulee sisimpään. Raskaat taakat nostetaan. Kaikki näyttää kirkkaammalta, kauniimmalta. Mä en ikinä unohda sitä, että kun se oli tammikuun viimeinen sunnuntai silloin vuonna 70, niin sitten kun tuli se ihana kevät siellä Eskilstynässä, niin kun mä olin saanut muutaman kuukauden jo seurata Jeesusta, niin mä ihmettelin, että onko tämä maa planeetta, niin onko tämä maa näin kaunis, kun mä en ole ikinä. Tuntui siltä, että aikaisemmin olin katsellut mustavalkoisena kaikkia luontoakin, joka herää keväällä ja tulee ihana kasvillisuus ja kukat ja kaikkia tällä tavalla. Yhtäkkiä tuli niin kuin värit, näki ihan uusin silmi jopa tämän luomakunnan. Kaikki muuttuu parempaan päin, kirkkaammaksi, kauniimmaksi ja sinusta tulee yksi maailman onnellisimpia ihmisiä. 52 vuotta on saanut olla onnellinen Jeesuksen seuraaja. Ja niin kuin Raamattu sanoi, David sanoi vielä, että minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Mikään ei korvaa Jumalan läsnäoloa sinun elämässäsi. Ja sen tähden haluan yksinkertaisesti sanoa, niin kuin tässä Raamattu sanoi vielä, sanohan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo häneen, joudu häpeään. Ei yksikään. Vaikka kun se sunnuntai-iltana kello 22 tapahtui tämä ihmeellinen radikaali kohtaaminen Jeesuksen kanssa, niin sitten meni keskiviikkoaamuna sinne pieneen metallitehtaaseen, jossa olin töissä. Siellä oli eestiläinen pomo ja sitten 7 ruotsalaista poikaa, joiden kanssa työskenneltiin siellä. Niin kun mä 7 keskiviikkoaamuna avasin sen tehtaan oven, olin rukoillut ja lukenut Raamattua ja olin täynnä Jeesuksen rakkautta näitä mun työkavereita ja pomoa kohtaan. Ja kun mä astelen sisälle, niin mä en kunnolla edes pääse sisälle, kun siinä käytävällä huomaan, että ne kaikki kaverit, mun työkaverit, niin ne tulee lähestyy mua ja sitten ne tekee niin kuin semmoisen puolikuun. Ja mä seison siinä keskellä. Ja ensimmäinen työkaveri tekee kysymyksen ruotsin kielellä mulle ja sanoo, että Timo, vahor hent med dig? Du ser så annorlunda ut. Timo, mitä sulla on tapahtunut? Sä näytät niin erilaiselta. Toinen kaveri huutaa sieltä, että har du fått ett lottovinst? Ootko saanut lottovoiton? Ja silloin mä huomasin, että nyt on mun hetki ladata kavereille, että mitä todellisuudessa on tapahtunut. Mä sanoin, että mä en ole mitään hikistä lottovoittoa saanut, kun mä oon saanut 1 000 000 kertaa enemmän kuin lottovoitoa. Ja sitten aloin kertomaan, että Jeesus on tullut mun sydämeen ja kerron, mitä tapahtui siellä Eskilstynän sairaalan käytävällä ambulanssipaareilla ja tällainen. Kaikki ne oli melkein shokissa ja yksi heti sanoi sitten, että nyt menetettiin hyvä viinakaveri. Mä totesin vaan, että niin menetitte kerta kaikkiaan. Ja sitten ensimmäisen viikon aikana ne pisti tosissaan ja testasi mua ja kokeili, että onko mä tosissaan vai pelleilenkö mä. Kun ei meinannut millään uskoon, että Timo voi tulla uskoon. Ja näin. Ja sitten viikon päästä ne joutui toteamaan, että kyllä se todellakin on muuttunut mies. Että se ei tee enää niitä juttuja, mitä se teki ennen. Ja se oli juuri sen, että niin kuin Raamattu sanoi, että sanohan Raamattu, ei yksikään, joka uskoo häneen, siis Jeesukseen, joudu häpeään. En todellakaan joutunut häpeään, kun mä viikko toisensa jälkeen osoitin, että mä rakastan Jeesusta ja olen tosissani, niin alkoi pojatkin pikkuhiljaa kyselemään näitä asioita ja mä sain niille saarnapaukutella menemään siellä tehtaalla väkevästi, että välillä johtaja pomo piti vähän toppuutella, että tahtoo mennä liikaa työaikaa siihen, että kun ne kuuntelee siellä ja tällä tavalla, että piti vähän sitten heivata. Mutta se oli valtava aika ja valtava kokemus ja kiitos Jumalalle tästä. Niin kuin tässä roomalaiskirjan kohdassa sanotaan vielä, että
Eikä tässä ole erotusta juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä, sillä yksi ja sama on kaikkien Herra. Hän on rikas antaja kaikille, jotka huutavat häntä avuksi. Halleluja. Siinä ei oli kansallisuus mikä tahansa, niin ei tehdä erotusta, ei juutalaisen eikä kreikkalaisen eikä suomalaisen välillä, vaan kaikilla on sama mahdollisuus pelastua ja kohdata Jeesus anteeksi antajana ja saada syntinsä anteeksi. Yksinkertaisesti yksi ja sama on kaikkien Herra. Hän on rikas antaja kaikille, jotka häntä huutavat avuksensa. Ja yksinkertaisesti Raamattu sanoo, maailman yksinkertaisin asia on tulla uskoon ja antaa elämä Jeesukselle. Näin sanoo Raamattu. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ei tarvi mitään muuta kuin pyytää joko huudolla tai ihan hiljaisella rukouksella tai miten vaan. Kun sä vaan pyydät Jeesukselta kaikkia syntyjäsi anteeksi, niin siinä hetkessä niin sä siirryt tänne onnellisten joukkoon, maailman onnellisimpien ihmisten joukkoon. Niin kuin David sanoi, että minun onneni on olla Jumalaa lähellä. Se on jotakin aivan valtavaa. Kiitos Jeesukselle. Ja nyt ihan vielä tähän loppuun, niin mä tykkään tällaisesta ihanasta laulusta, kun Lasse Heikkinen, Heikkilä, niin on tehnyt tämän laulun. Ja tämä kuvaa parhaiten sitä, että mitä itse asiassa todellisuudessa ihmiselle tapahtuu silloin, kun hän tulee uskoon. Ja kuunnelkaapa tämä ihana sisältö, mikä tässä laulussa on. Niin kuin on hanki valkoinen, kirkkaimman auringon alla, puhdistuu tunto ihmisen armolle antautumalla. Jokainen muisto kunniaton, pois kirjoista taivaan pyyhitty on, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Niin kuin on taivas ääretön, loputon aaltojen tarmo, rakkauden lähde on ehtymätön, ikuinen Jumalan armo. Kaiken hän tietää viisaudessaan, ja kuitenkin valmis on unohtamaan, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Ja sitten on vielä ihan viimeinen säkeistö. Niin kuin on metsä hiljainen, sylissä yön avaruuden, vaition kaiku syytösten huoneessa sydämen uuden. Poissa on painot menneisyyden, käy armahdus ylitse ymmärryksen, kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Painetaan hetkeksi päämme rukoukseen. Jeesus, me kiitämme tänä iltana rististä. Me kiitämme tänä iltana sinun verestäsi, jonka sinä vuodatit meidän syntiemme sovitukseksi, rakastaen meitä niin paljon, että olit valmis uhraamaan koko sinun olemuksesi runneltavaksi, rikki revittäväksi, pahoinpideltäväksi. Meidän syntiemme tähden sinä annoit itsesi alttiiksi tällaiselle julmuudelle ja tällaiselle hirvittäville asioille, jotka tapahtuivat sinun ulkoisessa kehossa. Mutta ennen kaikkea se henkinen paine, joka halkaisi sinun sydämen, sydän murtui Golgatan keskimmäisellä ristillä. Sen 6 tunnin aikana, kun sinä kävit arvokkaimman taistelun, jonka voitit kuninkaallisesti, jumalallisesti, etkä antanut periksi, vaan loppuun asti. Olit meidän tähtemme ja meidän syntiemme tähden kantamassa koko ihmiskunnan syntivelkaa, uhraamassa itsesi, sovittamassa koko meidän syntivelkamme. Kiitos Jeesus, että sinä teit. Sinä teit sen, sinä voitit ja sinä olet meidän silmissämme todellinen sankari. Yksin taistelit 6 tunnin aikana Jerusalemissa Golgatalla. Kiitos Jeesus siitä, että me saamme iloita ja riemuita siitä, että risti julistaa meille suurinta voittoa.
Risti on voiton symboli, voiton merkki, suurin voitto, mitä ihmiskunnan historiassa on saatu. Sen sinä sait aikaa Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja sen tähden me kiitämme jokaisesta veripisarasta, joka sinä vuodatit meidän syntiemme tähden, niin että me saamme kokea, että kun kaikki synnit on anteeksi annettu Jeesuksen ristin tähden. Kiitos Jeesus siitä, että rakastit näin paljon ja välitit meistä todella. Ja haluat meidät jokaisen johdattaa taivaaseen, että kenenkään ei tarvitse joutua kadotukseen, vaan saa kokea, että Jeesuksen veressä on puhdistava ja vapauttava voima. Kunnia sinun nimellesi, ihana Jeesus. Halleluja. Kuinka moni teistä ystävät tänä iltana haluaa saada Jeesukselta synnit anteeksi? Voit heti nostaa merkin, anna Jeesukselle, että minä tahdon tunnustaa Jeesuksen edun. Siellä nousi heti miehen käsi. On ihan ihanaa eri puolilla Suomea, kun liikkuu, niin näkee, että miehet etsivät tänä päivänä Jeesusta. Miesten kohdalla on alkanut todella herätys ja naiset tulee perästä. Jumalalle kiitos. Ketä muita saamme muistaa, joka haluat antaa elämäsi Jeesukselle ja haluat saada syntisiä anteeksi, niin nosta rohkea. Siellä on Jumala siunatko nuori tyttö. Ihana, kiitos Jeesukselle, hallelujaa. Oliko vielä joku ystävä, joka haluat saada Jeesukselta synnit anteeksi? Nosta ihan rohkeasti käsi ylös. Se on merkki Jeesukselle ennen kaikkea, että minä haluan saada. Siellä takaosassa on myöskin. Jumala siunatko sinua. Halleluja, kunnia nimellesi, kiitos Jeesus. Ja varmasti siellä netin ääressä myöskin on ystäviä, jotka haluatte saada Jeesukselta kaikki syntinne anteeksi. Niin me vaan yksinkertaisesti rukoilemme täällä yhdessä. Ja kun sinä siellä omassa kodissasi tai missä tahansa olet, niin sinä voit yhtyä tähän rukoukseen ja sinä siellä voit antaa elämäsi Jeesukselle. Ja jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, näin sanoo Raamattu. Ja nyt me teemme sen kaikki yhdessä ja autetaan niitä ystäviä, jotka täällä halusivat saada synnit anteeksi ja siellä netin ääressä. Ja rukoillaan tällainen ihana, lyhyt, mutta tehokas rukous. Tämän kun rukoilet sydämestäsi, niin varmasti taivaan portit on auki sinulle Jeesuksen nimessä. Ja nyt me rukoillaan ja sanotaan näin, että rakas Jeesus, kiitos, että tänä iltana saan tulla sinun luoksesi, joka rakastit minua. Niin paljon, että olit valmis uhraamaan oman henkesi ja oman veresi minun syntieni tähden. Nyt tunnustan sinulle, Jeesus. Olen syntinen. Tarvitsen anteeksi antamusta ja vapautta kaikista tekemistäni synneistä. Kiitos, Jeesus, että otit minut vastaan ja annoit kaiken anteeksi. Ja nyt Jumalan palvelijana julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa Golgatan veressä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi ja saaduksi. Ja Jumala upotti sinun synnit meren syvyyteen. Heitti ne niin kauaksi kuin itä on lännestä, eikä enää muistelekaan sinun rikkomuksiasi. Jumala sinua runsaasti siunatko ja ota Raamattu. Ala lukemaan sitä, käy hengellisissä kokouksissa ja näin pääset eteenpäin taivastiellä. Jumala sinua siunatko ja teitä siellä netin ääressä Jeesuksen nimessä. Laulajat voitte varmasti tulla tänne ja me täällä vielä sitten jatkamme. Kiitos Jeesus. Timo, pieni hetki. Make, tulisitko ystävällisesti tänne? Mitä Make... Tai mä nyt sanon tällaisia, että mä oon saanut kuulla sellaisia uutisia, että Jumalan henki liikkuu vahvasti nuorten keskuudessa tässä seurakunnassa. Onko näin? Joo. Niin, mä annan vastauksenkin puolesta. On, kyllä näin on. Mä oon saanut, Timo, kuulla, että sä oot saanut kokea Jumalan hengen läsnäolo jo 52 vuotta sitten. Onko näin? On. Mitä Make oot mieltä, onko 49 vuoden päästä julistus kova? Mistä mä tiedän? Tavoite on kova. En mä tiedä, ollaanko vielä täällä 49 vuoden päästä. Voi olla, että Jeesus on tullut. Mutta mulle on kantautunut tällaista viestiä, että Pyhä Henki liikkuu täällä, on nuorten tilaisuuksessa liikkunut ja Pyhä Henki liikkuu näissä meidän keskiviikkoilloissa ja synnyttää elämää, täyttää Pyhällä Hengellä.
Ja mä oon saanut kuulla, että Jumalan henki johdattaa, ei vaan henkilökohtaisesti itsekyyteen, vaan siihen, että todistus nousee. Tahto siihen, että hei, mä haluan kertoa tästä Jeesukselle, eikö Jeesuksesta muillekin. Ja Jumalan henki on johdattanut monessakin eri tilanteessa. Mä oon kuullut, että viime viikonloppuna on ollut valtavan mahtavia kohtaamisia nuorilla Jumalan kanssa. Ihan henkilökohtaisesti. Onko näin? Me janotaan lisää. Ensi viikolla meillä alkaa paasto- ja rukousviikko. Mä haastan sut mukaan paastoamaan. Haastan ihan todella etsimään Jumalan kasvoja. Koko viikko. Täällä on rukouskokouksia alkaen maanantai aamusta kello 9-10. Saa varmasti ihan pitempäänkin rukoilemaan. Kotona rukoillaan. Noustaan rukousvartioon. Rukoillaan, että Jumalan henki ilmestyy entistä vahvemmin tässä seurakunnassa. Meillä on ensi keskiviikkona rukouksen ylistyksen ilta. Rukoillaan, kohdetaan Jumalasta. Meillä on perjantaina yörukous, jossa jatketaan Jumalan kasvojen etsimistä, pyhittymistä. Janotaan, että se liekki saa palaa edelleen ja vahvistua, että me saadaan kuulla Jumalalta ja että me saadaan olla niin kuin Jumalan sana sanoo näin, että ole sinä uskovaisten esikuva puheessa, vaelluksessa, rakkaudessa, uskossa, puhtaudessa. Lue, kehoita ja opeta ahkerasti, kunnes minä tulen. Ja nyt mä annan Make sulle, Jumala on antanut jonkun sanan, minkä sä haluat jakaa. Joo, jos voitte, tämä on epätavallinen pyyntö, tätä harvoin tapahtuu, en tiedä, onko ikinä tapahtunut. Jos voit polvistu Jumalasi eteen siinä paikalla, älä mieti mitä muut ajattelee, kuole sille ihmispelolle, kuole sille ajatukselle, että mä en voi tehdä näin, kuole uskonnollisuudelle, kuole itsellesi. Tämä on epänormaalia, tämä ei yleensä tapahdu, mutta me rikotaan meidän seurakunnamme kahleita, me rikotaan tässä hetkessä semmoisia ikivanhoja muureja, semmoisia rutiineja, mitä on aikaisemmin tehty, ja me valmistaudutaan tässä hetkessä Jumalan kirkkauden aikaan. Herra on puhunut tästä vuodesta erityisenä vuotena, ja tämä tulee olemaan erityinen vuosi myös tälle seurakunnalle, niin kuin jokaisen teidän elämissämme, mutta kaikki alkaa parannuksen teosta. Kaikki alkaa siitä, että me pyhittäydytään Herramme eteen. Ja nyt me rukoillaan yhdessä meidän rakasta taivaallista Isäämme. Isä, kiitos siitä, että me saadaan tulla yhtenä seurakuntaperheenä tässä hetkessä, Jeesus, sun eteesi. Isä, kiitos siitä, että sä näet jokaisen meidän sydämen, Herra. Mä kiitän siitä, että sä puhut tällä hetkellä ihmisille, Jeesus. Me kiitetään siitä, että me saadaan tehdä parannusta tässä ajassa, Herra. Tämän ajan keskellä me saadaan tulla sun kasvojesi eteen ja, Herra, etsiä sinun kasvoja, sinun pyhyyttä, sun kirkkauttasi, Jeesus. Kiitos siitä, että me saadaan valmistaa itsemme, meidän seurakuntamme, Herra, vastaanottaan sitä sun pyhyyttä ja sun kirkkautta, Jeesus. Me kiitetään, Isä, siitä, että me tehdään tilaa sun pyhälle hengelle, Jeesus, liikkua. Jeesus, me kutsutaan sut tänne. Sä oot tervetullut, Jeesus. Sä oot niin tervetullut meidän keskuuteen, Jeesus. Sä oot niin tervetullut liikkumaan vapaasti ja murtaan ihmisten sydämiä ja mieliä. Kiitos, että sä nostat tällä hetkellä pintaan asioita, joista meidän täytyy luopua. Jeesuksen nimessä, aamen. Jumala nosti tuossa penkissä mulle sanan, joka murtaa mua edelleen, joka on vahva sana. Ja Jumala on puhunut siitä, että Jumalan suunnitelmat Suomelle on murtavat, musertavat, ne on valtavat. Me eletään herätyksen aikaa ja se on täällä, mutta suunnitelma Seinäjoelle on erityinen ja se on jokaiselle kaupungille. Ja Jumala kysyy meiltä, ollaanko me valmiit, halutaanko me, Herra haluaa. Ja tämä ei ole, mä en ole erityinen, kukaan nuorista ei ole erityinen, meistä ei ole kukaan erityinen millään tapaa. Jumala puhuu juuri sinulle siinä penkissä, kuka oletkaan. Jumala puhuu jokaiselle meistä. Kuultetko siinä? Teetkö sä aikaa? Erotatko sä aikaa? Juoksetko sä omien halujesi perässä? Mitkä sun ambitiot on? Teetkö sä tilaa? Nyt ei ole. Nyt on aika nousta ja loistaa ja on aika ottaa paikka Jumalan työssä, mihin hän on kutsunut. Jumala nosti mulle 5. Mooseksen kirja. 11:10. Tälle seurakunnalle. Maa, jonka menette ottamaan omaksenne, ei ole sellainen kuin Egyptin maa, jossa ennen olitte.
Siellä te jouduitte omin käsin kastelemaan maata kuin vihannestarhaa aina kun olitte kylväneet siihen siementä. Siinä maassa, johon menette, on vuoria ja laaksoja. Siellä sateet kastelevat maan. Se on maa, josta Herra teidän Jumalanne itse pitää huolta. Ympäri vuoden hän valvoo ja vaalii sitä. Jos te tarkoin noudatatte hänen käskyjään, jotka minä teille nyt annan, ja jos rakastatte Herraa Jumalanne koko sydämestä ja koko sielustanne, ja jos palvelette häntä, Herra antaa syyssateet ja kevätsateet maahanne ajallaan, niin että voitte korjata viljanne, viininne ja öljynne. Hän antaa myös ruohon kasvaa karjanne laitumilla, teillä on aina kyllyksi syötävää. Varokaa siis, ettei sydämenne anna periksi viettelykselle ja ettette lankea palvelemaan vieraita jumalia, ettekä kumartamaan niitä. Jos lankeatte, Herra vihastuu teihin ja sulkee taivaan niin, ettei sadetta tule eikä maa tuota satoa, ja te häviätte pian siitä hyvästä maasta, jonka Herra teille antaa. Minä annan teidän nyt valita siunauksen tai kirouksen. Siunauksen saatte, jos tottelette Herran Jumalanne käskyjä, jotka minä nyt teille ilmoitan. Mutta kirouksen, jos ette tottele hänen käskyjään, vaan poikkeatte siltä tieltä, jota minä käsken teidän kulkea ja antaudutte palvelemaan vieraita jumalia, joita ette ole ennen tunteneet. Tänä iltana Jumala kysyy sulta, kuka istuu sun valtaistuimella? Onko Jeesus sun valtaistuimella ykkönen? Kuka on sun sydämen valtaistuimella? Ja jos Jeesus ei riitä sinulle, jos se läsnäolo ei riitä sinulle, siellä on jotain, mikä ei sinne kuulu. Mikä on sinun epäjumalasi? Onko se raha? Onko se ihmispalvonta? Onko se ihmispelko? Jumala puhuu mulle rahasta ja ihmispalvonnasta. Monesti me odotetaan jotakin suurta puhujaa, jotakin ihmeellistä, mahtavaa jostakin toiselta puolelta merta puhumaan tänne ja tuomaan Jumalan läsnäolo ja sitten me tullaan alttarille. Ei! Niille ihmisillä on voitelu, mutta tässä seurakunnassa on kaikki, mitä se tarvitaan. Seurakunta, joka on, johon Jumala haluaa laskea. Tämä on Jumalan mielen mukainen. Herra haluaa tuoda tänne. Me ei tarvita tähän muita. Tämä on Jumalan valinta. Tämä on niin kuin Herra haluaa tuoda tänne sen. Mutta ollaanko me valmiita vastaanottaa? Oletko sinä valmis siihen? Me ollaan todella ajassa, jossa meidän tulee valita. Tämä on painava sana Jumalalta ja se mursi mua tunnin tuossa penkissä. On vaikea olla tässä tällä hetkellä, mutta tämä murtaa ja Jumala kutsuu meitä parannuksen tekoon. Mikä on sinun epäjumalasi? Tuo se alttarille ja pyhitä itsesi ja valmistaudu seurakuntana ottamaan Jumalan kirkkaus vastaan. Me odotetaan ihmeitä ja parantumisia, mutta ollaanko me valmiit siihen? Ollaanko me valmiit saamaan sitä, mitä Jumala haluaa laskea? Puhutaan parantamisen armolahjasta, mutta ihmisiä paranee kaduilla, kun ne tulee tänne. Ihmisiä, tänne voi laskeutua sellainen ilmapiiri, missä sairaat tulee sisään ja ne parantuu siinä ilmapiirissä, koska Jumalan läsnäolo ja kirkkaus on täällä. Se ei ole ihmisissä, se ei ole mitenkään puhujissa tai se on Jumala yksin, joka saa sen aikaan. Ja se on meidän tehtävä valmistaa itsemme, koska minkään epäpyhän päälle hän ei kirkkauttaansa voi laskea. Me ollaan lähellä sitä aikaa, ei ole rakkaat ystävät paljon jäljellä. Meidän täytyy herätä, nousta ja loista siihen paikkaan, mihin Herra meitä kutsuu. On vapaa tuleen tähän alttarille, polvistuu Herrasi eteen, jos siltä tuntuu. Tehdään niin, että jos täällä on ihmisiä, jotka haluaa esirukousta, sä haluat, että voidellaan öljyllä, tai että joku rukoilee sun kanssa, sun puolesta, niin tullaan tänne vaikka esirukoilet vähän reunammille ja sitten voi tämä alttari olla tässä. Voi tulla myös rukoilemaan ihan niin, ettei kukaan laske käsiä sun päälle ja tuu kohtaamaan Jumalaa, mutta molemmat, täällä on esirukoilijat, jotka palvelee ja te voitte aloittaa ylistelemään siinä samalla. Ja Nealla oli vielä jotain. Vaan pyydän vielä, että kun mennään ylisykseen, tämä niinku vaan murtaa mua niin paljon. Että vaan jotenkin, jees, mä haluan vaan rukoilla vielä niinku, tai johtaa meidän seurakuntaa rukoukseen, jos edelleen, jos sä oot polvistuneena, niin pysy vaan siinä, tai polvistuta. Jees, kun vaan
Jees, vaan kiitän siitä, että se olisi vaan niin hyvä. Jees, mä pyydän, että... Mä pyydän, että... polvistutaan tai... Tuu jotenkin vaan Jumalan eteen, koska mä tiedän, että Jumala haluaa tässä hetkessä vapauttaa. Jumala, mä vaan rukoilen. Jos mä oon kiitä siitä, se on niin hyvä. Ja mä kiitän Jeesus siitä, että mitä sä puhut sun sanan kautta, että meidän ei tarvis. Että me saatais pysyä sun siunauksessa. Että meidän ei tarvitsisi elää kirouksen alla. Jeesus, mä kiitän sitä, mitä sä teet tällä hetkellä. Ja mä kiitän Jeesus, että murrat ihmisiä tällä hetkellä. Jeesus, kiitos siitä, että mitä sinä teet tällä hetkellä. Ja mä vaan pyydän, että Jumalan kirkkaus on tämän paikan yllä. Jumalan kirkkaus haluaa kohdata yksilöitä. Joten älä vastustele. Ja jos mä vaan kiitän siitä, että auta meitä luopumaan niistä epäjumalista. Auta. Ja jos me pyydetään, että auta meitä. Jos se on sun perhe, mistä sun pitää luopua. Tässä perheessä semmoinen, että sun jopa joskus sun lapset tai jopa joskus sun aviomies tai vaimo voi mennä Jeesuksen edelle. Ne on meille tärkeitä, ne on meille, meidän kuuluu pitää niistä huolta. Perheiden kuuluu olla tiiviimpiä kuin ne ehkä nyt onkaan tässä ajassa. Mutta Jeesus, kiitos siitä, että me saadaan luopua kaikesta. Jeesus, kaikki raha, kaikki Jeesus, kaikki ylpeys, kaikki meidän omat ura, kaikki omat suunnitelmat. Jeesus, mäkin olin lähes Seinäjoelta pois, mä koen, Joku on niin kuin kyllästynyt siihen, että mä en niin kuin jaksa enää. Jumala pyysi, että ei kun jää. Että se, mihinkä Jumala pyytää sua menemään, niin sekin voi olla joskus tai jäämään niin kuin joskus tosi raskasta. Ja, mutta siinä, niin kuin, siinä on Jumalan siunaus ja mä pyydän Jeesus siitä. Mä kiitän Jeesus siitä, että sä oot niin hyvä. Ja mä kiitän, että tässä hetkessä Jeesus, sä asetat paikoilleen samaan aikaan, kun sä luovut niistä, mitkä ei kuulu sulle. Mä koen, että Jumala tässä hetkessä asettaa paikalleen kutsumuksia. Jumala asettaa paikalleen sellaisia niin kuin hänen tahtoaan sun elämän yllä. Sä et ole voinut elää siinä hänen tahdossaan, koska sussa on ollut omavoimaisuutta, sussa on ollut itsekkyyttä, sussa on ollut ylpeyttä, mutta kun sä luovut niistä, niin Jumala tulee asettamaan hänen tahtonsa ja hänen tavallaan sen täyden siunauksen sun elämän ylle. Ja mä oon kiitän Jeesus. Mä oon kiitän Jeesus, mitä sä teet tällä hetkellä. Jeesus, mä kiitän sitä, että jäät siunaamaan meitä. Jeesus, kiitos, että kun sä kutsut näin vahvasti, niin älä anna meidän mennä ohi. Jeesus, älä anna meidän mennä ohi, vaan anna meidän nöyrtyä. Kiitos Jeesus siitä, että sä teet työn. Ei kukaan ihminen, me ei olla mitään. Kukaan ei ole mitään, vaan yksin Jeesus. Jeesus, kiitos siitä, että sä oot vaan niin hyvä. Me korotetaan sua, Jeesus. Me korotetaan sua. Ja mä vaan näen sellaista kuvaa, kuinka Jeesus oli niinku tolla ovella. Ja Jeesus koputti. Ja Jeesus katsoi, että voiko... Että voiko hän tulla sisälle? Että voiko hän kävellä tänne? Koska Jeesus ei voi kävellä, jos me ei olla tavallaan siinä kaikessa kirkkaudessa, jos me ei olla valmiita. Ja Jeesus haluaa tulla, Jeesus haluaa ilmestyä, Jeesus niin haluaa laskea hänen kirkkauttaan. Mutta Jeesus ei voi, jos me ei olla valmiita. Ja Jeesus, mä oon rukoillut, että meidän jokaisen sydän saisi tässä hetkessä kääntyä Jeesus sun puoleen, sun pyhyyden puoleen. Jeesus, luopua niistä asioista, mistä pitää luopua ja ottaa vastaan sun kirkkautta. Jeesus, kiitos, me saadaan tää loppuylistys vaan viipyä, Jeesus, viipyä sun kasvojen edessä. Jeesus, kiitos siitä, mitä sä tuut tekemään, Jeesus, johdata, siunaa ylistys ja johdata meidät sun kasvojen eteen, Pyhä Henki. Johdata meidät Jeesuksen kasvojen eteen, Jeesus. Kiitos siitä, että sä oot niin hyvä. Tässä ei ole kyse kestään ihmisestä, tässä ei ole kyse mistään muusta kuin Jeesuksesta ja susta. Jeesus, kiitos, me saadaan pieni hetki vaan pysähtyä sun kasvojen eteen. Jeesus, kiitos.
hän on.